Vähän tuntuu kumminkin tuo kamera tuossa kuulosuojaimessa, mutta ei mitenkään hirmu haittaa vasta. No, ensinnä kokeilen tässä, mihin nämä tähtäimet on säädetty Sphinxissä. On ihan vaan lipas tuonne ja patronapesää ja lumipenkkaa. Kokeilen muutaman laukkauksen. Noin. Näyttää olevan ihan kohillaan tähtäimet. Ei muuta kuin voisin ottaa jostain 25 metristä kevyesti näin ensin rauhallisesti 5 laukkausta tauluun. Nyt jollain tavalla kokeillaan, että miten tällä osuu. Taisin vahingossa ampua 6 laukkausta, mutta siellä ne suurin osa ysiringissä on. Pitäisi ihan toimiva peli olla.